Tervetuloa kanavalle ja tämä on joku semmoinen yllätysjuttu Petteriltä siinä mielessä, että mä en tiedä mitä sieltä oikein tulee, että ilmeisesti jonkinnäköisiä kysymyksiä, mä en tiedä yhtään, että pystynkö mä ollenkaan vastaamaan. Tervetuloa Petteri. Are you listening? Damn. No, kiitos, kiitos. No, erokskin silleen, että me ollaan tosi paljon tehty tänne sun YouTube-kanavalla sisältöä ja sä oot yleensä aika paljon niinku haastatellut mua teatteriin ja näyttelemiseen liittyen asioissa, mikä on ollut ihan kivaa, niin sit on ollut kiva puhua ja vastata kysymyksiin. Sitten mä oon kuullut, että sä oot sanonut sitä, että mä tykkään tai mä oon hyvä kysymään kuulemma kysymyksiin, niin mä ajattelin, että no en tiedä olenko hyvä, mutta koitan parhaani ja sitten sun YouTube-kanavalla on ollut aika isona teemana niin kuin tietynlainen poliittinen ja ehkä jopa maantieteellinen homma ja varsinkin viime aikoina tämä Venäjän homma, mikä on ollut, niin mä ajattelin, että puhutaan hieman niin kuin siitä, tai mä kyselen niin kuin ihan tälleen rennosti sille, että mä kysyn jopa ehkä semmoisia asioita, mihin mulle ei olisi vastausta, mutta mä koen, että mä haluan ehkä muutamiin asioihin mielipidettä ja sitten, että mitä katsojat on ehkä mieltä jopa. Ahaa, Mutta jopa ihan rennosti, joo. Mä saan tässä jännittämään ihan hirveästi. Huhhuh, mitähän sieltä ei, oikein tulee? Mut siis niinku, no mehän ollaan, tai sä oot puhunut tosi paljon Venäjästä, sä oot seurannut sitä tilannetta, mitä siellä oli ollut viimeiset varsinkin pari vuotta ja näin poispäin, niin oletko sä vieraillut Venäjällä koskaan? Olen vieraillut Venäjällä, mutta millainen fiilis sulla jäi siitä silloin, kun sä olit siellä? Oliko siellä kiva sun mielestä tai semmoinen kiva olla? Siellä oli hyvä leipä. Okay. Eli isoja leipiä, alkeellista. Siitä on siis todella kauan. Mä olin silloin 15-16-vuotias suurin piirtein. Me oltiin ainoita niitä, jotka meni campingreissulle Neuvostoliittoon, siis Neuvostoliiton aikana. Eli siis varsinaisella Venäjällä en ole käynyt, jos ei Viroa katsota silloin, kun se oli Venäjän alla. Eli toisin sanoen kaksi perhettä oli ja 2 vuotta kesti valmistelu, että pääsi sinne yleensä käymään. Joo, millainen kulttuuri sun mielestä Venäjällä on? Siis siellähän on hieno vanha kulttuuriperinne ja Putin romuttaa sitä nyt monella tavalla rajusti, mutta vaikka kuinka hienot taideteokset ja muut on tuolla Pietarissa näissä gallerioissa ja muissa, niin mä voin melkein sanoa ja luvata, että mä en tule ikinä menemään sinne, en koskaan. Kuinka paljon kun sä esimerkiksi lyttäät Putinia hänen teoistaan, niin kuinka paljon sä lyttäät Venäjän kansalaisia? Mä lyttään kaikkia niitä, jotka on Putinin kannalla. Eli toisin sanoen ne kansalaiset, jotka esimerkiksi Julia Stepanova, joka on hiihtäjä, niin hän kehuu maasta taivaaseen Putinia ja siitä sit haukkuu sitä, että Pariisin kesäolympialaisiin ei pääse osallistumaan venäläiset urheilijat muuta kuin tietyin ehdoin. Häntä inhoan, mä inhoan tiettyjä venäläisiä luistelijoita, jotka NHL:ssä luulevat olevansa maailman napa ja sitten ovat myöskin Putinin takana. Nämä olisi niillä minkä tahansa lainen kokemus, niin ei nolla arvio, nolla, mutta siis yleinen. Siis Suomessa on Venäjän kansalaisia, joka ikinen, lähestulkoon joka ikinen on ollut tosi mukava. Mä olen käynyt joulupukkeilemassa venäläisten luona Suomessa ja erittäin hyvä vastaanotto. Mutta sitten ne 50% venäläisistä, jotka asuu Venäjällä nyt ja kannattaa Putinia, niin peukku alas, aivan kamala. Mitä sä koet, että niillä Venäjän kansalaisilla, ketkä asuu Venäjällä, niin onko heillä muuta vaihtoehtoa? Osittain se on totta, osittain ei. Totta sen puolesta, että siellä ei ole demokratiaa, ei ole vuosikausiin ollut. Niin muuten viittaan tähän takaisin, kun sä sanoit, että kun mä oon pari vuotta seurannut Venäjää, ei oikeasti. Mä oon seurannut Neuvostoliiton ajoista aina ja jatkuvasti. Ja mä
olen seurannut silloin, kun ihmiset ei tiennyt Venäjästä Neuvostoliitosta mitään, niin mä seurasin radion kautta ja kaikkea muuta tämmöistä, niin Mikä vaikka siinä kiahtoo? Mikä siinä alkoi kiahtoa sinua niin paljon, että halusit rupea seuraamaan sitä aktiivisesti Neuvostoliitto-aikana jo? Varmaan se, että me tehtiin, suunniteltiin se Neuvostoliiton läpi reissu Puolaan ja Keski-Eurooppaan. Joo. Ehkä se Ja kaiken kaikkiaan. siis mä haluan tässä ihan niin kuin sanoa, että vaikka mä esitän tällaisia erilaisia näkökulmia liittyen kysymyksiin, niin mä en siis tue sitä asiaa, mitä Venäjällä tapahtuu. En ole mikään Venäjä-fani tai päinvastoin, vaan se, että mä haluan kuulla Eskolta erilaisia mielipiteitä erilaisista näkökannoista. Joo, se on ihan hyviä kysymyksiä. Niin kuin mä olen aina sanonut, niin sä teet hyviä kysymyksiä. Ja tietyllä tavalla se, että sä et niin sanotusti tiedä hirveästi näistä asioista, niin se tekee sen, että sä pystyt kysymään semmoisia, mitä mulle ei tulisi mieleenkään kysyä. Niin ja siis mä koen, että mä ehkä tiedän sen, mitä niin kuin 80-70% meistä suomalaisista tietää. En tiedä sitä aivan kaikkea, mitä luultavasti, en tiedä säkään kaikkea, mutta siis tiedät kuitenkin enemmän, mutta kyllä mä niin kuin koen tietäväni, että mitä maailmassa kuitenkin tapahtuu. Mutta se, että en ole, niin kuin sä itse sanoit tänä aikaisemmin päivällä, että sä hyvin tiiviisti seuraat erinäköisiä uutisia liittyen Venäjään ja kaikkeen tällaista näin, niin mulla on ehkä sitten taas, että mä seuraan vaikka urheilua hyvin tiiviisti, että mitä tapahtuu missäkin lajissa ja näin poispäin. Niin sen takia tässä on ihan mielenkiintoista kyselläkin näitä Joo, sinulta. kyllä. Ja sitten multa jo kysyttiin tuolla kommenteissa, että milloin Trumpista tulee juttua, niin me voidaan se tehdä kanssa tänään tai tässä pääsiäisen aikana ihan miten vaan. Katsotaan, miten aika riittää ja noin poispäin, niin kurkataan, että mitä sitten Trumpin osalta. Joo, siis voi sanoa, että mun kanavan seuraajista juuri kukaan ei tiedä Venäjästä mitään. Ja sitten ne, jotka kommentoi siellä sanomatta, että Putin on hyvä, niin ne sanoo sitten sitä, että Zelenski on paha, tai sitten toi Alexander Stubb presidenttinä on paha, tai jotain muuta semmoista. Nämä on joko trolleja tai sitten trolleita tietonsa saaneita tyhmiä ihmisiä. En vitsi nimeä mainita tässä näin, mutta oikeasti ne on tyhmiä. Samalla tavalla kuin voi suoraan sanoa, Putin on tyhmä, umpityhmä. Ne, jotka kannattaa Putinia, on pääasiallisesti tyhmiä. Ne, jotka pakosta kannattaa, niin sille ei sitten hirveästi voi. Mutta Venäjän kansa on alistettu siihen, että pitää olla tsaari. Ja sitten Putin haluaa olla se tsaari tsaarin paikalla, eli hän haluaa olla uusi Stalin, ja nyt hän on sitten Butler, Hitler, Stalin itse. Mitä eroavaisuuksia sä näet Hitlerillä ja Putinilla, tai samanlaisuuksia? Molemmat on julmia, aivan hulluja julmia. Molemmat toteuttaa vain ja ainoastaan sitä omaa agendaansa. Ja heillä on tarkoituksena saada valtaa. Stalinhan oli niin hirmuvaltias silloin loppuaikoina, että se tapatti pienestäkin asiasta, niin tapatti ihmisiä. Nyt Putin tapattaa milloin ketäkin tai pistää ne vankilaan ja tapattaa siellä, kuten hän tapatti ihan oikeasti. Se on aidon oikeasti, mä tiedän sen, niin hän tapatti Navalnin, sanoo hän mitä tahansa. Miten sä luulet, että Putinin tarina tulee loppumaan? Mitä mä luulen vai mitä mä toivon? Mitä sä luulet? Häntä ei saada todennäköisesti oikeuteen ja jossain vaiheessa joku vahingossa räjäyttää hänet taivaan tuuliin. Tai sitten kun hän huomaa, että tämähän meni ihan niin sanotusti vituralleen, niin sen jälkeen hän tekee Hitlerit ja ampuu itsensä ennen kuin kukaan kerkee mitään tehdä tai ottaa myrkkypillerin. Mutta mitä mä toivon, että tapahtuisi, eli tehtäisiin romaniat hänen suhteensa, syöstäisiin hänet vallasta ja pistettäisiin lyhtypylvääseen. Se kuulostaa
houkuttelevalta tarjoukselta. Mä yritän tässä olla hyvin neutraali, koska minä olen tämä hosti tässä, ketä tota haastattelen, mutta se on vähän vaikeaa. Saadaanko Venäjästä ikinä enää sellaista maata, mitä pidettiin kauniina ja ehkä jopa arvostettiin maana, koska sitä on arvostettu urheilumaana, sitä on arvostettu kulttuurimaana, sitä on arvostettu ties millä erilaisilla jutuilla ennen kuin paska osui niin sanotusti tuulettimeen, niin saadaanko tuommoista enää korjattua semmoiseksi, että ihmiset pystyisivät niin kuin nähdä sen semmoisena maana, että hei, toi olisi voinut olla kiva paikka käydä. Lähdetään lyhkäisesti ensin siitä liikkeelle, että urheilijoista suurinta osaa en tue, kannata millään tavalla juuri siitä syystä, että suurin osa douppaa. Siellä on hirvittävä doping-kulttuuri. Mä luulen, että tämä, mikä tämä on tämä nyt, mikä tämä hiihtäjä, joka on hirveästi ollut esillä ja pärjännyt myöskin Iivon Niskasta vastaan ja muuta, mutta nimi jäi pois, kun se on ollut niin kauan pois markkinoilla, muistaakseni. Ei, nyt ei Joo, viihtoja mun joo, siis kuitenkin se kaveri, niin, hän on ehkä niitä puhtaimpia tyyppejä siellä. Ja sitten hei, sen verran, mä nyt annan tässä, kun mä annan negatiivista palautetta venäläisistä paljon, niin mä annan positiivista palautetta tennistähdestä yhdestä. Eli, Medvedev. ei, kun Rublev. Medvedev on rauhoittunut paljon, siis tennispelaaja Medvedev. Hänhän on hyvä tennispelaaja, jos tiedät sen. On. On joo, mutta tuittupää, Rublev on osittain tuittupää myöskin, sai aikamoisen rangaistuksen tuossa kerran ja hävisi koko ottelun, kun rupesi tuittuilemaan rajatuomarille venäjäksi. Joo. Ja mutta Rublev, minkä takia Rublev on hyvä? Hän arvostaa Emil Ruusuvuorta ja hän sanoi, että osin Emil Ruusuvuoren ansiosta hän on huipulla nyt. Sitten Kyllä. hetkinen, se alkuperäinen kysymys oli, voiko Venäjä koskaan tästä nousta demokratiaan? Ei ikinä. Voiko Venäjä tästä toipua niin kuin semmoiseen, että kansa, tai siis niin kuin maailma kunnioittaa sitä ei 10 vuoteen, jos Venäjä aloittaa 5 vuoden kuluttua maksamaan kaikki sen miljardijutut, mitä se on tuhonnut Ukrainaa, ja jokainen venäläinen laittaa palkastaan 10% siihen Ukrainan jälleenrakentamiseen, sitten Venäjä on arvostettu. Ja sen jälkeen kaikki sanoo, että Putin oli oikeasti paska, se pakotti meidät tähän systeemiin. Sen jälkeen minä rupean arvostaa venäläisiä. Mä sanon tässä suoraan, että tätä saattaa katsoa yksi mun Twitter, eli nykyisen X:n, seuraaja, niin hänen kanssaan mä oon ollut juttusissa tuolla. Ensiksi me tapeltiin silloin 2,5 vuotta sitten, että hyökkääkö Putin vai eikö hyökkää. Ja mä sain sitten hänet uskomaan, että hyvin varmasti hyökkää. Ja sitten kun hyökkäs, niin meillä oli ristiriitaiset mielipiteet. Hän puhui hyvää suomea, erittäin hyvää suomea, ja hän työskentelee normaalisti Suomessa, paitsi nyt ei, niin hän on kääntynyt vähän oikeaan suuntaan, mutta oikeasti hän ei voi kommentoida, koska on Venäjällä. Niin, tässä tullaan just siihen, että onko heillä vaihtoehtoa siellä kaikilla. Ei ole vaihtoehtoja paljon, ja he tarvitsevat jonkun semmoisen niin kuin rajun johtajan, mutta jos Putin menee nurin ja ei tule vastaavaa johtajaa tilalle, niin sen jälkeen Neuvostoliitto, nykyneuvostoliitto, se on oikeasti Neuvostoliitto, hajoaa palasiksi, ja sitä Putin ja Kreml toitottaa, että länsi haluaa. Ei ole länsi, minä haluan, että se hajoaa. Mä olen sitä mieltä, että sen pitää hajota, sen pitää mennä palasiksi, ja tähän Pietarin tienoille Karjalaan pitää muodostua Karjalan tasavalta, joka on puskurina Moskovaa ja sen diktatuurista natsihallintoa vastaan. Huom, Putin on itse natsi, vaikka hän väittää ihan muuta. Mielenkiintoista puhetta, ja se tulee suoraan sydämestä, sen kuulee. Aivan, ihan näin. Ja siksi, miksi mä tätä vuodatan näin paljon, johtuu siitä, että vuosikaudet mua on sanottu Venäjän vihaajaksi. Minä en Venäjää vihaa.
enkä kaikkia venäläisiä, vain Putinia, Kremliä, Paskovia, Lierovia, Medvedeviä ja muita tämmöisiä, ja sitten Soipua. Näitä mä vihaan. Ja jos he rupeaa selittämään, että Putin pakotti, ihan turha. Mun mielestä ne pitää kaikki panna vankilaan sen jälkeen, jos jotakin pystytään tekemään, kun Putin on kaadettu tavalla tai toisella. Joo, ja toi on vähän semmoinen hankala tilanne nyt. Mä katson tuossa hetki aikaa vielä, niin hankala tilanne, että ei sitä Putinia oikein kiinni saada. Ei sitä helposti saada, ja se, että jos hän lähtee ydinsotasysteemeihin, niin kuin mä olen ennenkin sanonut, niin jos hän ensimmäisen ydinpommin pistää vaikka Ukrainaa jonnekin, niin sen jälkeen hän on loppu. Hänen bunkkerinsa hajotetaan, hänen kaksi panssarijunansa hajotetaan, ja no, niihin riittää ohjukset jo pelkästään hajottamaan ne panssarijunat. Ja sitten kun nämä kaikki hänen bunkkerinsa on tuhottu, niin hän ei pääse sieltä edes takaisin maan pinnalle. Niin, se on harmi, miten yksi, voiko sanoa, yksi ihminen on pilannut maan, jota jotkut aikoinaan kunnioitti. Kyllä, ja se, siis Venäjä oli ennen suurmaa, ei ole missään tapauksessa sitä enää. Sen kansantalous on suurin piirtein yhtä suuri kuin Apple, tämä, joka tekee näitä kännyköitä ja muuta. Se on aivan karsea tilanne. Jos Venäjä olisi demokratian tiellä, niin kaikki tämä sotaponnistelu menisi nyt kansan hyväksi. Ja kansa ei sitä tajua, eikä niille kerrota sitä, että oikeasti Putin ryöstää heitä, oligarkit ryöstää heitä. Ja sitten muuten nämä kaikki rahat, mitä siellä on 300 miljardia, niiden korot menee nyt Ukraina hyväksi. Niiden kaikki se summa rahaa, se pitää saada pois sieltä. Ja sitten kun toivottavasti saadaan tuo poikkeuslaki voimaan, niin Venäjältä ei tule kukaan rajan yli ja ne työnnetään sinne takaisin. Se on niin armotonta touhua. Sieltähän ei ole tulossa pakolaisia, vaan sieltä on tulossa Venäjän pakottamia ihmisiä, jotka on lähtenyt ties mistä. Ja ne on maksanut keskimäärin 6000 euroa siitä, että on päässyt tänne. Sitten ne joutuu 500 eurolla ostamaan lastenpyörä ja kaikkea muuta tämmöistä. Lopuksi vielä, jos tätä haastattelua, tenttiä, Eskon Venäjä-tenttiä, niin kuin puhuttiin, on joku katsonut ja joku sellainen henkilö, ketä ehkä ei ole samaa mieltä, mitä Esko tässä on, tai mä nyt, no mulla on mielipiteeni, että on väärin, mitä Venäjällä tapahtuu, en puolustele yhtään, mutta se, että jos joku on toista mieltä, niin minkälaisia terveisiä sä, miten sä valottaisit niitä ihmisiä, ketkä ei näe ongelmaa samanlaisena kuin sinä? Mulla on muutama ihmisen kanssa mennyt välit silloin siinä vaiheessa, kun Putin hyökkäsi Ukrainaan, koska ne uskoivat vakaasti siitä, että Venäjän kanssa pitää olla hyvissä väleissä ja mitään hyökkäystä ei tapahdu ja mä provosoin heitä ja missään tapauksessa NATOon ei pidä liittyä. NATO oli parasta, mitä Suomelle ja Ruotsille on tapahtunut aikakausiin. Ja näille mä kehotan, että alkakaa oikeasti katsoa, mitä Helsingin Sanomissa, Ilta-Sanomassa, Iltalehdessä kerrotaan, paikallislehdissä kerrotaan. Se on oikeasti totta, mitä sieltä kerrotaan. Joissakin paikoissa kerrotaan hyvin varovasti, että miten paha Putin on, miten paha Venäjä on. Ja te avatkaa oikeasti silmänne. Hei, yksi hyvä juttu vielä tähän loppuun. Mä voisin tuonne alussa, olisi pitänyt kertoa. Kuulitko sä mitään Ano Turtiaisesta? En ole nyt tuorempia juttuja, mutta mä oon kuullut semmoista huhua, että sä et ole ainakaan hänen suuri fani. Okei. Jes, hänet erotettiin siitä VKK:sta. Valta kuuluu Kremlille puolueesta. Oikeasti valta kuuluu Kremlille. Mä voin tämän vapaasti sanoa, koska niin se menee. Tämän VKK-puheenjohtaja voi tulla tänne juttelemaan mulle ja kertoa tai kommentoimaan. Tai mä voin ottaa hänet haastatteluun. Hän voi kertoa, mitä mieltä hän on Putinista ja Venäjästä. Oikeasti mä voisin haastatella. Millainen se haastattelu mahtaisi olla?
siitä voisi tulla aika sotaisa haastattelu, mutta tämä Ano Turtiaisen kanssa mä en edes lähtisi. Hän on just sopiva nimi, eli häntähän nimitetään Anus Turtiaiseksi, ja se on hänelle ihan sopiva nimi ja kaiken kaikkiaan. Hänhän on täydellinen tyhmyri ja pässi. Hän voi sanoa joutumatta mitenkään siitä käräjille tai linnaan. Samalla tavalla kuin on tämä Beckman samanlainen ja sitten nämä Janus jutut ja muut, mitä se nyt on, pakoilevat ja vietäisi Ukrainaan ja todennäköisesti tuomittaisi siellä kuolemaan, jos ne sinne päätyisi. Mutta semmoinen yleisterveinen on, jos rupeatte mua haukkumaan tai päättömiä juttuja selittämään tuolla kommenteissa, niin kuin yksi mun kanavan seuraaja tekee, niin välittömästi pahimmat kommentit lähtee pois, ja sen jälkeen mä tuhoan kaikki sen henkilön kommentit, mitkä mä vaan ikinä löydän. Oikeasti tämä on lupaus. Ja nimenomaan asiallista keskustelua, niin kuin me ollaan tässä käyty, vaikka me ollaan samaa mieltä kuitenkin tästä asiasta, että Venäjä on, no en sano, että Venäjä on perseestä, vaan Putin on perseestä ja ne ihmiset, ketkä häntä tukee, on perseestä. Mutta asiallisesti keskustelua voidaan myös täällä käydä, niin käydään siellä kommenttikentässä kanssa samanlaista. Joo, nimenomaan, jos minulle tulee selkeä perustelu, että tämän takia Putin on oikeassa, niin, ja pitäisi olla sitä ja pitäisi olla tätä, niin sen mä hyväksyn. Mutta kertokaa se, että miksi, jos te oikeasti kannatatte Putinia, niin minkä ihmeen takia? Se pitää niin kuin selvittää, eikä semmoisia ummet ja lammet, että Ukraina on hyökännyt ja Ukrainassa on natseja, koska se ei pidä paikkaansa. Juuri näin. Ja hei, kiitoksia mun puolesta. Mä oon ready tässä kohtaa. Kiitoksia Petteri näistä kysymyksistä ja niin kuin mä oon aina sanonut, niin sä osaat kaivaa hyviä kysymyksiä ja toivottavasti porukka on jaksanut katsoa tänne asti ja pistäkää kanavaa tilaukseen, laittakaa peukkua sinne, se auttaa mun kanavaa kehittymään eteenpäin. Ja, mun puolesta voidaan tehdä joskus jatkoskin tämmöisiä, että mä voin kysellä ja voidaan keskustella. Kyllä, ja me voitaisiin tehdä tämmöinen samantapainen Trumpista esimerkiksi, koska joo, se joo, on toivottu. Joo, semmoista on toivottu. Ja tässä pieni varoituksen sana Trumpin kannattajille. Se ei ole kauhean mukavaa kuultavaa. Mä arvostan yhtä vähän Trumpia kuin Putinia aika lailla. Mä en arvosta myöskään varsinaisesti Bidenia, mutta hän on kahdesta pahasta, välttämättömästä pahasta parempi. Kiitoksia mun puolesta. Kiitoksia ja palataan näkymisiin. Moi. Moro.